Tervetuloa Skandinavian moniöljytuotteisiin. Meiltä saat kaiken lämpötekniikkaan liittyvän. Olemme alan johtavien lämmitysalan merkkien agentuuriliike sekä jakeluyritys. Meiltä löytyy markkinoiden laajin valikoima, johon sisältyvät kiinteät sekä siirrettävät lämminilmakehittimet, vesikiertoiset kattilat, lämmönvaihtimet, pellettikattilat, lämmityskattilat ja paljon muuta. Suurin osa tuotteistamme toimitetaan jopa 5 vuoden tehdastakuulla. Monet lämmityslaitteemme polttavat 100% puhtaasti myös vaihtoehtoisia polttoaineita. Ei-fossiilisena ja hiilidioksidineutraalina vaihtoehtona tarjoamme omaa biopolttoainetta ympäri vuoden. Biopolttoaine on täysin verovapaata ja siksi noin 50% edullisempaa kuin normaalit lämmitysöljyt. Myymme kaikkiin tuotteisiimme varaosia, jopa tuotteisiin, jotka ovat 80-luvulta. Huoltomme palvelee aina 2 työpäivän sisällä. Tuntuuko siltä, että on ajankohtaista hankkia uusi lämmityslaite ja laskea lämmityskustannuksia? Käy kotisivuillamme tai soita, niin kerromme lisää.